Rikospaikan studiossa on tänään Jyväskylän kaupunginvaltuutettu Teemu Torssonen, joka oli pitkään epäiltynä perussuomalaisten vaalipäällikköön Pekka Katajaan kohdistuneesta murhan yrityksestä. Vapaudut noista epäilystä tässä kevään aikana, mutta mennään takaisin sinne viime syksyyn, kun sinut otettiin kiinni tähän juttuun liittyen. Niin kerro siitä poliisin kiinniotosta. No kyllä se lähti sillä tavalla liikenteessä, että mä olin kotona vielä nukkumassa, se oli aamupäivää. Olin just siinä herännyt, mä olin edellisenä iltana aika myöhään työskennellyt siinä vielä ja kuulin, kun sieltä eteisestä kuului semmoista kummallista rapinaa ja sitten se voimistui nopeasti vähän niin kuin ryminäksi ja silloin minä ajattelin, että nyt tulee kyllä porukkaa sisälle asuntoon ja siinä sitten nousin nopeasti sängystä ja pistin bokserit jalkaan ja huudahdin siinä, että hei, että mikä tilanne, että ketä siellä on ja sitten ei kuulunut mitään vastausta. Niin siinä vaiheessa rupesi huolestumaan, kun oli ollut näitä tapahtumia siinä lähiaikoina, että tullaanko nyt huolella myllyttämään niin sanotusti tänne minut oma asuntoon. Ja kerkesin siihen makuuhuoneen ovelle, niin siihen ilmestyi sitten semmoinen poliisin luotisuoja kilpi ja siinä tosiaan luki sitten poliisia. Näin sen siinä ja se oli helpotus, että se olikin poliisi, että ei sen parasta nyt myllyttää. Niin, kyllä, että se oli siinä semmoinen helpotus ja siitä sitten laitettiin kädet selän taakse ja osoitettiin semmoinen istumapaikka mulle sieltä olohuoneesta ja siellä sitten bokserit jalassa napotin, kun kotietsintä rupesi siitä sitten pyörimään. Siitä lähit kamarille ja kesti useita kuukausia sitten, kun sinne poliisivankilaan siitä jouduin. Ja tämä tapahtuma oli siis syyskuun alkupuolella. Tämä Katajaan kohdistunut murhayritys oli heinäkuussa 2020. Sut vangittiin 6. syyskuuta. Ja kaikkiaan 5 kuukautta olit tutkintavankeudessa, niin mitä sä mietit silloin tuona aikana ja tuossa poliisin kiinniottotilanteessa? No kyllä siinä alussa minä ajattelin, että tämähän on niin nopeasti, tämä on pari päivää ja selvitellään tämä asia, mistä on kysymys. Ja siinä vanhemmalle tytölle sanoinkin lähtiessä, että isä tulee sitten kohta kotiin, että päästään sinne kentälle, mistä oli puheita sitten mennä tekemään vapaapäivänä. Ja siinä meni se 5 kuukautta ja olihan se karu paikka siinä. Sen viikon sunnuntaina, kun tuli se ensimmäinen vangitsemispäätös ja siinä luki, että allekirjoittunutta ja toista henkilöä epäillä, että on ollut siellä asunnolla sitten toista ihmistä hakkaamassa ja muuta, niin olihan se karu hetki, kun se vangitseminen sitten tuli. Ja siinä oli 8-9 vuorokautta olin siellä poliisivankilassa ja sitten sinne Kylmäkosken vankilaan, niin kyllä se siinä vaiheessa meni todella absurdiksi se tilanne kyllä. No tosissaan niin 5 kuukautta olit tuossa tutkintavankeudessa ja kun pääsit vapaaksi, niin siinä vaiheessa vielä oli tämä epäily, mutta sitten syyttäjä teki ratkaisu, että ei syytettä ja vapaudut kokonaan noista epäilystä. Mutta mennään nyt vielä noihin epäilyihin, koska siinä on paljon kiinnostavia seikkoja. Syyttäjähän katsoi kuitenkin tuossa syyttämättä jättämispäätöksessä, että sulla olisi ollut tai olisi motiivi Katajan vahingoittamiseen, johtuen pitkälle siitä, että Katajahan oli yksi keskeinen henkilö siinä, kun sait puolueesta kenkää ja sulta evättiin pääsy eduskuntavaalilistoille 2019 vaaleihin. Niin mä nyt kysyn tässä vielä, että olitko siellä Katajan asunnossa silloin tai yllytitkö tai toimenpanitko tämän murhayrityksen? Joo, en ole ollut siellä asunnolla ja en liity siihen tapaukseen millään tavalla, että en ole palkannut enkä ole yllyttänyt eikä muuta. Ja sä kiistät, että sulla on mitään tekemistä ollut tuohon Katajaan kohdistuneen pahoinpitelyn, siis murhayrityksen kanssa? Kyllä. Ei minkäänlaista? Ei. No tässä tutkinnassa tuli ilmi, mikä on ihan keskeinen juttu näissä epäilyssä, jotka sinuun kohdistu. Et sen valepostipaketin avulla, millä Katajan asuntoon päästiin, ja 2 miestä siis toisin sanoen, niin siitä löytyi tässä jutussa nyt loppujen lopuksi syytteessä olleen miehen sormenjälki, ja tämä mies on sun keskeisiä tukijoita, ja myös sinun sormenjälki. Niin miten selität sen? No en osaa sitä sanoa mitenkään, ja se oli jonkinlaisessa muovin palassa, mikä siihen pakettiin liittyi, ja se mikä todennäköisesti on ollut näillä tekijöillä mukana. Mutta mulla vähän jää semmoinen käsitys, että ei ole nyt ihan täysin poissuljettu, että olisiko se ollut siellä asunnolla sitten mahdollisesti jo. Mutta hyvin todennäköisesti se on ollut näillä tekijöillä mukana se paketti. Ja siinä on ollut sitten jonkinlaista tämmöistä muovia ja siinä muovissa on ollut yksi sitten minun sormenjälki. Että siinä mielessä mä niin kuin ymmärrän sen epäilyn, että kyllähän se silleen teknisesti siinä alkuvaiheessa sitoo minut siihen juttuun. Ja siitä motiivista voi lyhyesti sanoa sitten sen verran, että totta kai niin motiivi olla
harmissaan niissä poliittisista tapahtumista, mitä silloin liittyi ehdokkuuteen ja sitten siihen puolueesta erottamiseen. Mutta ei se ollut yksin Kataja, ja kyllä siellä oli paljon muita, jotka sitten halusi poliittisesti kampittaa ja saada minut ulos puolueesta. No vihaat sä Katajaa tai vihasitko Katajaa siinä? Et millään tavalla? En kyllä, että ei se viha ei silleen kuulu edes minun toimintaan tai tämmöiseen ajatusmaailmaan muutenkaan. Niin totta kai oli harmissa ja pettynyt ja se on ihan selkeä. Mutta siitä nyt on valovuosi johonkin toisten vahingoittamiseen. Mä kysyn vielä siitä paketista, kun siinä käräjäoikeussakin katsotte, te olette niinku yhdessä tehneet sitä pakettia. Niin, mihin sitä pakettia sitten tehtiin ja miksi tuommoinen paketti tehtiin? Niin, siis en pysty sanomaan, että jos sanot, että yhdessä, niin tarkoitatko kenen kanssa? Niin tämän syytetyn miehen kanssa, että kun siitä, siinä oli teidän molempien sormiakin, että jos semmoisen käsityksen saa, niin tarkoitan vaan, että kelle ja mitä varten semmoinen paketti sitten tehtiin? Joo, ei siis mulla ei ole minkäänlaista muistikuvaa, että olisi tehty mitään pakettia sen toisen epäilyn kanssa että ei ole tehty kyllä pakettia. Miten itse koet, että tässä on puhuttu äärioikeistolaisuudesta? Oletko itse äärioikeistolainen? Joo, kyllä siinä tämmöinen poliittinen tutkintalinja ollut mukana, tai sen tutkintalinjan kuulunut, ja siihen on se äärioikeistolaisuus liitetty, ja valitettavasti se on myös minun päälle tullut. Ja minä en itseäni missään nimessä miellä äärioikeistolaiseksi, ja minun politiikka ei ole ollut semmoista, eikä minun aate. No, moderni kansallismielinen ihminen ja minun siinä yhteiskunnassa toiminnassa tai poliittisessa toiminnassa, niin se ei ole ikinä perustunut semmoiseen vihaan tai joihinkin epärationaalisiin ennakkoluuloihin toisia ihmisiä tai ihmisryhmiä kohtaan. Kuka tai ketkä tässä nyt ovat sitten Katajan hakanneet sinne henkiheveriin sinne asuntoon? Mikä käsitys sulla on? No, kun en tiedä, niin sille aika turha lähteä spekuloimaan. Millaisen jäljen tämä prosessi on jättänyt sinuun? No kyllähän se oli siis raskas. Se ei ollut pelkästään semmoinen vapauden menetys, vaan ne oli ne olosuhteet siellä tietysti. Ja sitten se mediakeskustelu, lapsista erossa oleminen, niin kyllä se on jättänyt, enkä mä ole vieläkään palautunut siitä. Siellä oli sisäilmaongelmia, mä olin kipeänä monta kertaa, normaalisti ei ihan hirveästi ole kipeänä. Kuumetta, kurkku kipeä joka päivä. Jouduin käyttämään semmoisia allergialääkkeitä, että se henki kulki paremmin. Korvaa piti huuhella, silmät kutisi ja iho meni huonoksi. Että tämmöisiä niin kuin terveyshaittoja. Tietysti ei siellä hyvin niin kuin nukuttanut, että uniongelmia ja jonkinlaista varmaan ahdistuneisuutta myös. Ja kyllä se niin kuin siitä tämmöinen perustasonkin palautuminen on, puhumattakaan siitä, että erotettiin kaikista töistä, melkein kaikista luottamustoimista. Erotettiin, että periaatteessa sitä elämää, mikä silloin syksyllä mulla oli, niin sitä ei ollut enää helmikuussa, kun pääsin sitten pois. Niin